valmiina poistumaan alueelta. Se johtuu siitä, että ennakkotapauksia on. Meillä on ennakkotapaus myös Vernatsan kaupungissa ja se sattui siihen samaan syssyyn, ei ihan samaan päivään, mutta samaan jaksoon siten, että Vernatsan yläpuolella on semmoinen vesivarasto, johon kerätään kasteluvettä ja tuli tämä sama sateinen jakso ja jollain tavalla sitten sen altaan seinämä pääsi murtumaan ja se vesi lähti valumaan sitä rinettä alaspäin ja se otti mukanaan maata ja se vyörysyi siitä Vernatsan keskustasta aina sinne satamaan saakka. Ja kun mä näin sen televisiosta, niin mä herra jestas, se hirveältä, että sehän menee tuosta ovista ja ikkunoista jo sisään, siis ensimmäisestä kerroksesta, kunnes mä hoksasin, että se menee jo toisesta kerroksesta sisään. Sitä oli niin paljon sitä massaa, joka valui siitä kaupungin poikki ja silloin kuoli myös ihmisiä, jotka löydettiin vasta muutaman päivän myöhemmin Ranskan rannikolta. Ne oli meriverta sitten liikuttanut sinne saakka. Et nämä 2 ennakkotapausta plus 3 Viedelamuoren murtuminen on ollut niitä, mitkä tekee sen sitten, että heti kun tulee ilmoitus siitä, että sää tulee muuttumaan, niin